Hoppu ja taikakiven salaisuus. Olipa kerran metsä, joka oli täynnä vihreää valoa ja pienten tassujen ja käpälien töminää. Metsän sydämessä oli pieni kylä nimeltään Metsäpolku, jossa kaikki kylän eläimet elivät keskenään sulassa sovussa. Aamut alkoivat lintujen laululla ja illat päättyivät tuulen hyräilyyn. Metsäpolun kylässä asui pieni pupu nimeltä Hoppu. Hoppu oli utelias ja nopea, mutta ennen kaikkea lempeä sydämeltään. Sen pitkät korvat nousivat pystyyn jokaisesta pienimmästäkin äänestä, ja auringon ensimmäisten säteiden kajastessa Hoppu oli jo polulla, valmiina tutkimaan, mitä uutta ja ihmeellistä metsä tänään tarjoaisi. Eräänä aamuna, kun kastepisarat kimaltelivat kuin pienet lyhdyt, Hoppu huomasi lehtikasassa jotain, joka tuikki eri tavoin kuin vesipisarat. Se oli kivi, pieni, pyöreä ja sileä. Mutta ei mikä tahansa kivi. Se hehkui sateenkaaren väreissä niin, että sen ympärillä maa näytti lämpimältä ja turvalliselta. Oho, Hoppu kuiskasi, sinäpä olet erityinen. Hoppu juoksi kivikäpälissään kylän suurelle juuripeidälle, valtavan tammen juurelle, jossa pidettiin kylän tärkeitä kokouksia. Paikalle lehahti kylän vanhin, viisas pöllö Unto. Unton silmät olivat kuin kaksi pientä kuuta, ja sen ääni oli pehmeä mutta kantava. Hoppu, Unto sanoi hitaasti laulaen, tiedätkö mitä kannat? Luulen, että se on taikakivi, Hoppu vastasi. Oikein, Unto nyökkäsi. Mutta taikakivellä on salaisuus. Jos salaisuus pysyy lukittuna, metsän valo voi hiljalleen himmetä. Salaisuus avautuu vain rohkeudella, ystävyydellä ja yhteistyöllä. Kivi pitää viedä takaisin kristalliluolaan, vuoren sydämeen. Sinne ei kuljeta yksin. Hoppu nielaisi, mutta sitten sen sydän läikähti lämmöstä. Minä lähden, se sanoi. Minä vien kiven perille. Unto hymyili siivillään. Et lähde yksin, pikkuystävä. Metsä kulkee mukanasi. Pian Hoppu huomasi vierellään pienen, piikikkään ystävänsä, siilin nimeltään Tiku. Tiku oli reipas, mutta saikky. Sillä oli tapana välillä säpsähtää oman käpälänsä rapinaa. Minä tulen, Tiku sanoi, mutta voin tarvita käpälääsi turvaksi, jos tulee pimeää. Ja minä myös, kuului joen suunnasta. Rantaan nousi majava nimeltään Manta, jonka häntä läpsäytti vettä kuin iloinen rumpu. Reitillä on puro, ja minä tunnen tämän vesistön jokaisen vedenvailän. Niin matka alkoi. Polku kulki sammalkukkuloiden ja marjapensaiden lomitse. Aurinko maalasi metsään reittejä valosta, ja taikakiven hehku tuntui pehmeältä Hopun käpälää vasten. Kohta tosin edessä oli jotain, mikä sai Tikun pysähtymään. Maahan oli avautunut matala, juurien muodostama tunneli. Se näytti pimeältä, ja sieltä kuului kolinaa ja kopinaa. Se kuulostaa isolta, Tiku kuiskasi ja vetäisi piikkejään lähemmäs. Hoppu asetti taikakiven maahan. Kivi hehkui, ja sen valo ryömi edessä olevan tunnelin suulle. Ei hätää, Hoppu sanoi lempeästi. Katsotaan yhdessä. He ryömivät sisään. Pimeys väistyi valon tieltä, ja tunnelin seinät kiilsivät kuin lumihöytaleet kuun valossa. Yhtäkkiä tunnelissa alkoi kuulua ihmeellistä läpsytystä. Tiku hyppäsi kerälle, mutta Manta peloistaan huolimatta eteni tunnelia pitkin eteenpäin. Kun he pääsivät ulos toiselle puolelle, he näkivät majava Mantan, joka häntää läpsyttäen huhki oksien ja kivien kanssa. Manta! Hoppu huudahti ja nauroi helpotuksesta. Luulin jo, että siellä on jättiläinen. Minä vain rakennan patoa, Manta myhäili. Mutta oksat ovat jääneet jumiin, eikä vesi löydä tietä. Polku on tukossa, eikä kukaan pääse eteenpäin. Yhdessä me onnistumme. Hoppu sanoi ja katsoi taikakiveä, joka alkoi loistaa kirkkaammin. Tiku työnsi oksakasaa heiveröisillä voimillaan, Manta ohjasi sitä suurilla hampaillaan ja Hoppu näytti valoa taikakivellään. Ystävykset onnistuivat ja vesi alkoi virrata uudelleen löytäen tiensä eteenpäin.
Kun pato oli vihdoin auki, sen alta paljastui jotain vanhaa, kaarnaan uurrettu tähti, joka oli piiloutunut ison oksan taakse. Merkki. Tiku hihkaisi. Ensimmäinen vihje, Manta nyökkäsi. KUN näet tähden, tiedät, että olet oikealla jäljellä kohti vuoren sydäntä. Ystävykset jatkoivat matkaa vihjeen turvin kohti vuorta. Metsä harveni hetkeksi. Puiden välistä kuului nopeaa piipitystä. Pääpuun rungolla hyppeli oravanaksu, jonka häntä pyöri kuin pieni tuulimylly. Hoppu. Tiku. Manta. Apua. Naksu pyysi. Talvipähkinäni. Ne ovat poissa. Kaikki pähkinät. Minnekä ne katosivat? Hoppu kyykistyy ja katsoi maata. Sammaleessa näkyy pyöreitä, märkiä renkaita, kuin joku olisi kulkenut ihan matalilla saappailla. Jäljet, Hoppu sanoi. Ne vievät tuonne. Jäljet johdattivat notkelmaan, jonka laidalla istui Konna Kurre, tosi on, Konna nimeltä Kurre, suuri silmäluomi toisella silmällä ja hieman syyllinen hymy. Kurre istui pähkinäpinon päällä. Minä. En varastanut, Kurre sammalsi. Minä lainasin. Pelkäsin pyytää ja ajattelin palauttaa. Mutta pinosta tuli liian suuri. Sitten en enää uskaltanut tuoda takaisin. Naksu katsoi kasaa, sitten Kurrea. Hoppu nosti taikakiven niin, että sen valo lankesi pehmeänä molempien päälle. Jos palautamme ne yhdessä, ongelma ratkeaa, Hoppu sanoi. Kurre nyökkäsi ja alkoi vieritellä pähkinöitä Naksulle. Tiku ja Manta auttoivat. Kun viimeinen pähkinä oli paikallaan, taikakivi välähti kuin pieni ilotulitus. Anteeksi pyyntö hyväksytty, Naksu sanoi ja hymyili leveästi. Voit tulla meille syksyllä juhliin. Minulla on tapana jakaa pähkinöitä ystäville. Kurre huojentui. Kiitos. Ja minulla on runovihje teille. Vanha lammikko kuiskasi, kun kivi kuiskaa, seuraa 3 kaarnaa, kun varjo viipyy, etsi tähdenhaaraa. 3 kaarnaa. Tähdenhaara. Hoppu toisti muistaakseen. Manta osoitti eteenpäin. Tuolla kasvaa 3 vierekkäistä mäntyä, joiden kaarna on kuin sisarukset. Siitä alkaa nousu, joka vie vuoren juurelle. Polku kapeni ja nousi. Puiden välissä välähti punaruskea häntä ja kiven valo heijastui varoen takaisin. Edessä istui kettu Kipinä. Sen katse oli terävä, mutta kulmista ystävällinen. Terve, kulkijat, Kipinä sanoi. Vuoren polkua vartioin minä. Vain se kulkee, joka ratkaisee 3 arvoitusta. Ne eivät ole vaikeita, jos kuuntelee sydämellään. Ensimmäinen arvoitus, Kipinä aloitti. Mikä on kevyt kuin kuiskaus, mutta voi nostaa järven pintaan pienen hymyn. Tiku mietti. Tuuli. Hän ehdotti varovasti. Tuuli, Kipinä nyökkäsi tyytyväisenä. Oikein. Tuuli siirtää veden pintaa ja kuiskaa puille salaisuuksia. Kipinä sanoi, toinen arvoitus, olen aina mukanasi, mutta et voi koskea minua. Aurinko tuo minut esiin ja pimeässä katoan. Kuka olen? Manta mietti hetken ja sanoi, varjo. Kyllä, Kipinä myhäili. Hyvin kuunneltu. 3. arvoitus, Kipinä siristi silmiään, hymyili ja kysyy. Mikä kasvaa, kun sen jakaa? Hoppu katsoi taikakiveä, tunsi lämmön tassussaan ja sanoi, ystävyys. Kipinä kumarsi. Saavuitte sydämen polulle. Tulkaa. Kipinä johdatti heidät kapealle harjanteelle, jossa tuuli lauloi ja maisema avautui. Alhaalla kiemurteli puro kuin hopeinen nauha. Kauempana kohosi vuoren sydän, sinertävänä ja vahvana. Taikakivi hohti kuin olisi tunnistanut kotinsa.
Harjanteen takana polku leveni sammalmatoksi, jossa näkyy suuria, lempeitä tassunjälkiä. Pian metsästä astui esiin karhu Pörrö. Pörrö oli iso, mutta sen ääni oli pehmeä kuin lämmin viltti. Terve, pienet kulkijat, Pörrö murisi ystävällisesti. Tuuli yltyy ylempänä. Se voi tuntua jännittävältä. Kun tuuli tarttuu korviin, hengitellään vaan sisään. Ja ulos. Rauhassa. Pörrö näytti, syvä sisäänhengitys, rauhallinen uloshengitys. Hoppu, Tiku ja Manta tekivät perässä. Tuuli heilautti Hopun korvia, mutta hengitys piti tassut vakaina. Vuoren kyljessä Pörrö jatkoi, on vanha laaksoovi. Se ei aukea voimalla. Se aukeaa äänellä. Mutta vain silloin, kun äänet kulkevat yhteen, niin kuin puro, tuuli ja sydän. Äänellä. Tiku ihmetteli. Kuuntelette pian, Pörrö sanoi ja nyökkäsi. Minä tulen mukaan. Isot tassut auttavat isoissa lohkareissa. Matka jatkui. He kulkivat pitkin polkua, jonka varrella kasvoi 3 mäntysisaruksen rivi, 3 kaarnaa, aivan kuin runo oli vihjannut. Mäntyjen latvoista riippui käpyjä, jotka helisivät hiljaa tuulessa kuin pienet kellot. Taikakivi välkähti jokaisen askeleen tahdissa. He pysähtyivät hetkeksi lepäämään kiven päälle, suurelle, sileälle kalliolle, jolta näki koko metsäkylän. Hoppu ajatteli Untoa, joka varmaan juuri nyt pyyhki pölyä kirjasta, jossa oli metsän muistoja. Hoppu ajatteli myös Kurrea, joka varmaan jo harjoitteli anteeksi pyytämistä muillekin, joilta oli pähkinöitä anastanut. Ajatukset tuntuivat kevyiltä. Kun he laskeutuivat taukopaikaltaan, polku johti kapealle sillalle, vain yksi tukki purojen yli. Vesi solisi rauhallisesti, mutta tukki hieman keikkui. Hoppu katsoi taakseen, Tiku nieleskeli, Manta heilautti häntää rohkaisuksi, Pörrö hymyili. Yksi askel kerrallaan, Hoppu sanoi ääneen, ikään kuin sanoisi sen myös itselleen. Minä valaisen. Taikakivi loisti. Hoppu astui, sitten Tiku, sitten Manta ja Pörrö viimeisenä, varmistamassa. Tukki pysyy vakaana. Kun kaikki olivat toisella puolella, kivi sytytti pienen valokaaren puron pintaan, kuin ympyrä, joka sanoi, hyvin tehty. Vihdoin he saapuivat vuoren sydämen juurelle. Kallio kohosi korkeuksiin, ja sen pinnassa näkyy kuin jäinen kukka, kaunis, monisakarainen kuvio. Sen keskellä oli pyöreä syvennys, juuri taikakiven kokoinen. Ovi, Pörrö sanoi hiljaa. Mutta ovi ei aukea pelkästä kivestä. Muistatko, mitä sanoin äänestä? Pörrö jatkoi. Meidän pitää kuunnella vuorta ensin. He kaikki hiljenivät. Tuuli kuiskasi. Puro lauloi kauempana. Metsä narahteli hellästi. Sitten ihan hiljaa, kuin jostakin syvältä maan alta, he kuulivat matalan mörisevän soinnin, joka vaihtui pehmeään kuin hyräilyyn. Se on sävel, Hoppu sanoi. Niin, Pörrö nyökkäsi. Kokeillaan. Hoppu nosti taikakiven ja asetti sen varovasti syvennykseen. Kivi sopi siihen täydellisesti ja lämpeni. Minä laalan matalalta, Pörrö sanoi. Te jatkatte kukin omalla äänellänne. Pörrö humisi matalaa ääntä kuin lämmin maa. Manta lauloi kirkasta ääntään. Tikun ääni oli pieni ja heiveröinen, mutta rohkea. Hoppu antoi kevyen, iloisen sävelen, joka nousi ja laski kuin hyppyri konsanaan. Sävelet sulautuivat yhteen. Kallio värähti. Jäisen kukan sakarat hehkuivat, ja vuori vastasi samalla sävelellä, vain suurempana. Yhdessä Hoppu kuiskasi, ja he kaikki hengittivät sisään ja ulos yhtä aikaa. Yhteinen sävel kaikui koko metsän läpi, kauniina yhtenä äänenä. Silloin kuului lempeä naksahdus. Vuoren seinämässä oleva jäinen kukka avautui, ja vuoren seinään aukesi käytävä, jonka seinät kimaltelivat kuin 1,000,000 pientä tähteä. He astuivat sisään.
Luola oli hiljainen ja sen seinämiä koristi kauniit, sädehtivät kristallit. Käytävän päässä odotti pyöreä sali, jonka keskellä oli kivijalusta. Jalustan päällä oli pieni painauma, vielä yksi paikka taikakivelle. Perillä Tiku henkäisi. Perillä. Hoppu nosti taikakiven. Kun se laskettiin jalustalle, luola vavahti lempeästi. Kristallit syttyivät yksitellen ja valaisivat koko luolan kaikilla sateenkaaren väreillä. Mutta sitten tapahtui jotain odottamatonta. Luola kuiskasi. Ei uhkaavasti, vaan kysyvästi. Kuiskauksessa oli 3 tuttua sanaa: rohkeus, ystävyys, yhteistyö. Hoppu katsoi ystäviään. Meidän täytyy kertoa luolalle, mitä teimme, hän sanoi. Rohkeus, Tiku aloitti. Minä uskalsin kulkea pimeän tunnelin ja keikkuvan tukin yli, kun ystävät olivat vierellä. Ystävyys, Manta jatkoi. Palautimme Naksun pähkinät yhdessä, emmekä moittineet, vaan kuuntelimme konnan sydäntä. Yhteistyö, Pörrö sanoi. Avasimme vuoren oven äänellä, joka syntyy yhdessä, ei yksin. Hoppu laski tassun kivelle. Ja minä lupasin, etten kulje yksin, enkä kuljekaan. Metsä ja ystävät kulkevat aina mukanani. Kivi leimahti. Sen valo kohosi kuin kevyt savupatsas ja kulki pitkin luolan kattoa, piirtäen reitin takaisin poluille ja puille, puroille ja pesille. Valo kulki pitkin metsää, kävi jokaisen pesän luona ja jätti jälkeensä pienen lämmön, ettei kukaan pelkäisi pimeää, kun ystävä on lähellä. Luolan seinään ilmestyy kuva, tähti, varjo ja tuuli yhdessä. Arvoitukset, Tiku hymyili. Se on muisto, Pörrö sanoi. Luola muistaa matkan. Ystävysten oli nyt aika palata kotiin. Kivi jäi jalustalle, mutta luolan valo ei sammunut. Se jäi hehkumaan pehmeästi, aivan kuin olisi sanonut, täällä minä olen. Tänne löydätte aina tien, kun kuljette yhdessä. Paluu tuntui kevyemmältä, vaikka polku oli sama. Keinuva tukki oli yhä tukki, mutta nyt se tuntui tukevalta. Harjanne oli yhä tuulinen, mutta nyt tuuli kuulosti laululta, jonka sävelen he jo tunsivat. Kipuaminen alas vei heidät takaisin 3 kaarnan mäntyjen ohi, sileälle kalliolle ja edelleen kylään. Metsäpolussa seikkailijat otettiin ilolla vastaan. Orava Naksu heilutti häntäänsä, Konna Kurre vilkutti ujosti, mutta ylpeänä. Viisas Pöllö Unto istahti juuripöydän reunalle ja katsoi Hopun silmiin. Kerro seikkailustanne, Unto sanoi lempeästi. Hoppu kertoi. Se kertoi pimeästä tunnelista, joka ei ollutkaan pelottava, kun valo loisti. Se kertoi padosta, joka avautui, kun työskenneltiin yhdessä. Se kertoi pähkinöistä, jotka palautettiin, ja ystävyydestä, joka kasvoi jakamalla. Se kertoi arvoituksista, jotka ratkesivat, kun kaikki kuuntelivat. Se kertoi luolan ovesta, joka avautui yhteisellä äänellä, ja kristalleista, jotka syttyivät kuin pienet tähdet. Kun Hoppu lopetti, kylä hiljeni hetkeksi, mutta vain siksi, että kaikkien sydämiä valtasi lämmin tunne. Eikä aikaakaan, kun pian koko kylä taputti tarinan sankareille. Oravat, siilit, ketut, karhut, majavat ja konnat. Unto kumarsi, ja hänen silmissään välähti tyytyväinen valo. Metsä kiittää, Unto sanoi. Taikakiven salaisuus on avautunut. Valo syntyy, kun jaatte rohkeuden, ystävyyden ja yhteistyön. Se on tie, joka ei lopu. Sinä iltana metsäpolussa sytytettiin juhlalyhdyt. Ne olivat kirkkaita ja lempeitä, sellaisia, jotka antavat jokaiselle kasvolle syyn hymyillä. Juhlat jatkuivat metsäpolussa läpi yön. Hoppu hyppeli keskellä piiriä, ei siksi, että olisi halunnut olla sankari, vaan siksi, että sydämessä oli tilaa hypylle. Se katsoi metsän reunan yli ja näki kajastuksen, joka pysyy, vaikka aurinko kävi nukkumaan. Taikakivi oli luolassa, mutta sen valo oli kaikkialla, missä joku muisti kuunnella, auttaa
jakaa ja kulkea yhdessä. Kun juhlat päättyivät, Hoppu palasi omaan pieneen kotikoloonsa. Se kuunteli hetken metsän ääniä, puroa, tuulta, käpyjen hiljaista kilinää. Se hymyili ja veti pehmeän sammalpeiton korvilleen. Ajatuksissaan se näki kristalliluolan ja sen valon, joka kulki pitkin polkuja kuin lämmin nauha. Ja metsä, se hymyili takaisin. Sen polut olivat valoisat, sen ystävät lähellä ja sen tarinat jatkuivat. Joskus niissä juostiin, joskus hypeltiin, joskus vain hengitettiin yhdessä. Mutta aina metsässä oli rohkeutta, ystävyyttä ja yhteistyötä. Ja niin taikakiven salaisuus jäi metsässä elämään, salaisuus, joka avautuu joka kerta, kun joku tarttuu toisen tassuun, kuuntelee ja ottaa seuraavan askeleen. Lopuksi metsä hiljeni sen verran, että saattoi kuulla, kuinka pikkukivet kuiskivat puroon. Hyvin tehty, ystävät. Sen pituinen se.